Niin kuin näette, niin vaikka minä olen videossani syönyt. Mä oon näin laiha. Niin, mä oon näin laiha, niin kattokaa. Mä oon näin laiha. Tuli nälkä. No niin, näinpä näin. Täällä se valmistui makaronilaatikko vai Jarmo Kujanpää. Hyvä, kun sen itse tekee. Ai ai ai. Heippa hei täältä Alajärveltä. I love you all.